Sehän olisi taas vähän lapsille. En tiedä tuleeko joululahjaksi, mutta pyydettiin tuommoista hevostallia taas. Keppihevosia. Ja mullahan on tätä saunapaneelia vähän jäänyt ja vähän kakkosnelosta. Tuossa. Tehdään vielä hepalle semmonen pikku teline näistä. Joo, pitäis vissiin terää vaihtaa vähän savua, mutta joo. Siinä olisi nuo jalakaosat leikattu. Nämä pitäis niinkö ottaa tuolta palat ja upottaa sitten se tuommoinen puu tuonne jalaksi. Sama tuohon. Sitten on nämä 2 pallaa. Tässä on yläpala, keskipala. Noin tehdään reijät. Ja nämähän tulee sitten näihin. Tällä lailla. Pystypuut. Tuu tonne väliin. Vielä tarvis varmaan yhden tonne alapuusi. Ja niin tehdäänpä 35 milliset reijät. No niin, koitetaanpa saada tähän sopiva, että saa se puu tänne upotettua. Joo, leikataanpa tuosta nuo palaset pois. Eiköhän tällä lähde. Joo, on melko hyvä. Sitten vaan aina tuo terää, kun se menee huonoksi, niin virkelillä tuosta noin vaan. On hyvä taas. Tehdään tuohon ainakin 3 reikää. Samaan tuohon. Muihin sitten pystyihin ja pistetään ruuvin kannat näillä piiloja. Ei niitä enää sitten saa irti, mutta se kestää niin kauan kuin kestää. Ei muuta kuin porraille. Niin, liimataanpa tuo yläosa tuon ja laitetaan ruuvit. Tuohon vähän liimaa. Ui. Sitten tuo yläosa tuohon. Joo, tehdään tuommoista. Mitähän tämä nyt olisi? Yritetään ottaa kirjaa vai kittiä, puukittiä, niin sahan purua ja eri keepperiä tässä. Tuo on varmaan aika hyvä. Täytellään nämä rautat. Voidaan laittaa ensin vähän liimaa tuonne.
Nyt voidaankin sitten hiuan. Ja tuli melko sileä. Näyttää. Joo, ei se riittänyt se maali, niin piti käydä ostaa lisää ja pikkusen on vielä tommosia kuoppia ja eri väriä. On kyllä melko kiiltävä tuo, mutta hiotaan ja laitetaan uudelleen. Ja nyt vetään tuolla telalla sitten tuo pinta.